No niin, nyt hiukan vakavempaa asiaa, että tosiaan tässä tammikuussa alkoi tämmöinen Judeemi tällä Fake Blood Brothers kanavalla, eli tekoverivelet kanavalla, että oli tarkoitus kautta tämmöinen yritys, että loppuvuoden ajan tulisi kuukausittain vähintään neljä videota kuukaudessa, jotka olisivat olleet roskaklassikkosuosittelu, kotimaisen elokuvan suosittelu, kuukauden troma, maskikautta tehosten video. Ja tässä huhtikuussa tulee maskikautta tehosten video, ei tommonen video viikossa tahti oli tarkoitus pitää ja sitten myöskin tehdä välillä tämmöisiä listauskautta Roska videoita ja kuten voi päätellä, niin tämä tahti ei tule valitettavasti nyt pysymään, että tulee muuttuja tulee tämmöinen tauko, että pitää vähän miettiä loppuvuoden kuvioita uusiksi, että tässä oli tämmöinen niin kuin realiteettien kohtaaminen, että ollut tässä semmoinen raskas palanen, että oli pakko nyt tehdä tämmönen niin päivitysvideo, että Loppuu myöskin tämmöinen niinku turha selittely, mikä mulla on ollut eri videoilla tässä nyt tämän vuoden puolella, että helmikuussa tuli tosiaan kolhua, en halua siitä niinku puhua enempää, että mitä niinku tapahtui, mutta toipuminen on eri tavoin vieläkin menossa ja sitten on ollut muitakin muuttujia kautta asioita, mitä ei ole ottanut huomioon, kuten esimerkiksi kouluihin hakeminen, ennakkotehtävät, sitten on ollut myöskin sairastelua ja näillä näkyviin sitten kesällä kautta syksylläkin muuttuu kuviot, niin tässä nyt on tullut ihan liikaa niin kuin, asioita, mitkä on vaikuttanut justiinsa jaksamiseen, energiaan ja aikatauluihin näin, niin tässä on ollut sitten vähän semmoista itselle valehtelua, että koittanut pitää ton tahdin, että video viikossa ja nyt se ei ala enää niin kuin, tuntua mukavalta, niin tämä on ollut sitten semmoinen niin kuin, hälyttävä merkki, että okei, okay, asiat kuten troma ja rölli, niin ne on niin minulle oikeasti tärkeitä asioita. Ja röllivideon tekemiseen meni ihan liikaa aikaa ja näiden isompien videoiden tekeminen, niin Siinä on se kirjoittaminen, suunnittelu, speakin tekeminen ja editointi, niin niihin menee aikaa. Ja sitten, että joutuu tekemään tämmöisen Esimerkiksi tämä uusin Troma-video, että tuplajakso Tromaa, niin joutuu tekemään tämmöisiä kompromisseja, että vähän niin kuin että mennään sieltä, mistä aita on matali, niin ei sekään ole kivaa näin. Niin nyt pitää vähän sen niin kuin jarrutella ja miettiä kuvioita uudestaan, että nämä eri aiheet, muun muassa erilaisten kultikautta roskaklassikoiden suhteen, mitä mietin tälle vuodelle, niin osa tulee tänä vuonna, osa tulee ensi vuonna. Ja sama juttu näiden tiettyjen tromaleffojen suhteen, että tahti ei ole sellainen, että tulisi kerran kuukaudessa video näistä neljästä edellä mainitusta videosta kautta aiheesta, että jatkossa tulee enemmän parin viikon välein, niin kuin about parin viikon välein tulee video, mutta niin sanotusti lainausmerkeissä hyvityksenä koitan tehdä tämmöisiä niin YouTube-shorts-videoita kautta TikTok-videoita säännöllisemmin, mutta tuleeko seuraava video niin kuin kahden viikon päästä? Ei ehkä, että nyt pitää oikeasti pitää vähän niin kuin tämmöistä mietiskelytaukoa, että mitä aiheita näistä niin kuin Suomi, roskaklassikko, Troma-videosta ja tietystä maskiutusta. No maskiutusta pyrin etten karsis, että tässä huhtikuussa tulee yksi maskitehosta ja noin poispäin, mutta nämä kolme eli roskaklassikko, Suomi-leffa ja tromaa, niin Pitää katsoa, että mitkä käsittelen tänä vuonna ja mitkä ensi vuonna, että koita nyt löytää semmoisen kultaisen keskitien, että ei tarvitsisi mennä sieltä, mistä aita on mataliin, ja että tekeminen pysyy kumminkin niin kuin mukavana. Tämä on mulle muodostunut tosi tärkeä tärkeäksi, sytyksi, tämä tupettaminen, että pääsee eri tavoin niin kuin ilmaisemaan itsensä ja noin poispäin. Mulla oli viime vuonnakin tauko, että siinä katsottiin vähän niin kuin omaa jaksamista ja motivaatiota, että semmoinen niin sanotusti lomaa, keskittyy niin liikuntaa ja tollasta. Mutta nyt on ihan eri meininki, että nyt pitää ajatella oikeasti omaa terveyttä ja hyvinvointia. Ja tossahan nyt oli se raskas palane, että joku tammikuussa oli tämmöinen kiva startti ja että oi hitsi viety, että mä pääsen puhumaan näistä tietyistä leffoista tämän vuoden ajan ja tollasta. Niin on semmoista säännöllistä kivaa harrastetekemistä, niin... Nyt oli vaan sitten pakko kohdata realiteetit, että nyt on vaan pakko keskittyä omaa hyvinvointi, että ei tämä ole kivaa niin ku, myöskään niin energiavajeella kautta toipumisen aikana sitten tehdä niin ku, ns. pakkopullana videoita, enkä mä halua, että tässä tulee niin ku, pakkopullaa ja sitten justiinsa kun on ollut näitä muita niin ku, ikäviä tilanteita, että nyt on pakko niin ku, keskittyä tähän omaan jaksamiseen, eikä vaan pian valehella itselleen tässä koko ajan, että kyllä mä jaksan, kyllä mä jaksan, että tässä nyt on vähän niin ku, mielimaassa sen takia, että kun oli tää Trashin Underground Film Festivali, mitä mä olin järjestämässä, mutta mulla ei ollut tosiaan niinku energiaa, että mua olisi kannattanut niinku lähteä sinne. Et ennen sitä oli Tampereella Star Wars-tapahtumassa tämmöinen 45 minuutin luento, niin sekin oli vähän liikaa. Ja sitten oli yhdet kuvaukset, missä piti mennä välillä niinku lepäämään, että vaikka välillä olisi niinku energiaakin, niin sitten se välillä... Niinku päivän parin päästä sitten kostautuu. Niin nyt pitää oikeasti tähän omaan niinku jaksamiseen ja toipumiseen niinku panostaa ja miettiä tätä omaa niinku ajan kautta energian käyttöä. tule välillä tämmöisiä, niinku, että päivä pari, ettei oikeasti jaksa mitään. Että en, en, tosiaan halua puhua niinku yksityiskohtaisesti, että mitä niinku omassa elämässä on tapahtunut ainakaan niinku tällä hetkellä. Mutta se justi se, että mikä nyt on oikeasti järkevin tässä oman niin jaksamisen ja hyvinvoinnin kannalta, että nyt pitää pitää paussi, että tässä on nyt tullut muutakin asioita elämässä, jotka vaatii nyt vähän enemmän aikaa, että ennakkotehtävät oli, mutta tässä nyt keväällä on pari muuta asiaa, mitkä vie aikaa ja kesällä kautta syksyllä omat kuviot hiukan muuttuu, että en lopeta tätä kanavaa, pyrin tekemään niin kuin videoita, että näitä YouTube Shorts TikTok-videoita tulee säännöllisemmin mutta sitten tämmöisiä isompia videoita, niin ei tule enää niinku viikon välein. Että nyt mennään go with the flow, että nyt pidetään niin pitkä paussi tässä, kun pitää pitää, että palataan sitten näiden videoiden parin kun on uudet suunnitelmat ja kuviot on selvät, niin teen niin sanotusti tämmöisen sotasuunnitelman, että, että jos ei lasketa näitä YouTube Shorts-videoita, että, että, pyrin siihen, että olisi tämmönen joku lyhyempi kautta simppelimpi video kautta aihe ja sitten sen jälkeen tuli sitten joskus tämmöinen isompi video. Että se kuulostaa ainakin tällä hetkellä hyvältä, että olisi niin pari viikkoa joku lyhyempi video, esimerkiksi 5-10 minuutin video. Sitten seuraavat pari viikkoa, niin olisi sitten joku tämmöinen pidempi, reilun parinkymmenen minuutin video. Että luultavaammin pari videota kuukaudessa ja sitten katsoo, kun tässä asiat alkaa lutviutumaan, että milloin olisi... Niin kuin Live-lähetykset ja noin poispäin. Mutta joo, tämä alkaa nyt tässä pidentyä. Malaan taas selittelee ja toistaa itten ja noin poispäin. Mutta joo, pahoittelut nyt. nämä on vaan asiat, mitkä pitää tässä itsekin vaan hyväksyä ja noin poispäin. Että ei aina me asiat miten niinku on suunnitellut ja noin poispäin. Mutta se, että kuitenkin koko ajan parempaan päin tuollaista. nyt ei vaan pidä itse niin sanotusti pahentaa asioita ja tehdä tämmöistä mukavasta harrastuksesta pitää pakkopullaa. Että tiedätte kyllä mitä tarkoitan, niin joo, mutta oikein mukavia kevään jatkoja näin lopuksi niin kuin sinne kaikille. Että palataan, föffölömö, moi!